En mä opiskele. Mitä jos tänään kirja tässä lattialla on? Tiedon etsintää. Mihin? Ei mihinkään, ei projekti, ei mitään aineita. Nyt mennään. Minne? En minä tiedä. No eihän me sitten voida mennä mihinkään, kun tee. No. Tulee. Tonne. Nyt me lähdetään. Sä et edes vielä edes päättänyt, että minne me lähdetään. Ethän. Siis kun me katsotaan. Okei. Ei se haittaa. Kyllä me tästä pystytään. Mietitään yhdessä. Vedetään vaikka juomat ennen sitä. Onko sulla mitään limsaa kotona? Mahdollisesti. Oi, yes! Ja siellä on. Ai, kokisto. Eikö se ole kokisto? Ei oo kokeista, sori. On vaan pelkkä fakta. Ai. Anteeksi, jos petin sun odottamukset. Ei se mitään. Panta hyvä. Ainakin minun mielestä. Niinpä. Mitäs? Enpä minä teen. No? Entä jos... Mitä sä saat makata? Entä jos... Niinpä muuten onkin. Nyt mä tiedän! Niinkö? Pelataan Mario! Non sei serio! Si! Mitä pelejä sulla on? Mä koitan. Jotain. Mutta eikö sä halunnut pelata sitä Mariaa? Ei, mutta entäs sulla on muuta pelejä? Kuten vaikka jotenkin Smash Bros. Tai vastaavaa. Smash Bros. Taisi olla naapurin Pertillä lainassa. Toi Reni ja Ranu lainasi sen sillä justiinsa toissa päivänä ja se on ollut. Ne yrittää
sitä pelata niin kauan kunnes se Pertti voittaa. Ai. Ja se on ihan sairaan nopea häviämään. Ai. Haluatko pelata Wii-Fittiä? Vaikka. Anna sun viineri takaa. Enkä mä tekin tiilini pisti. En anna. Anna se nyt takaa. Ota se sitten. Hirveä ryyppäjä. Mä vien sun hihni. Älä ota tonne jäädä. Hihna. Mä en näe sit mitään. Sulla on lasit. Lasit ja lasit. Sulla on lasit. Tuu. Mä katson. Haru aikaisemmin käski mua pistää ne, koska se halusi nähdä, miltä mä näytän Nalle uikkareissa. Nallen uikkareissa. Nalle uikkareissa. Aika homo. Ei ole, se on miehistä. Se on miehistä. Se on ihan hirveän miehistä. Okei. Kato kun Onks mitä? mä lähetin kaikille meidän ryhmässä oleville musta kuvan alkkareissa. Mun äitin pitsipikkarit. 5 minuuttia sitten, kun sä olit ulkona pitämässä happea. Mä nopeasti kävin vaihtamaan. Oh my god. Ei. Nyt ei ole se aika. Miksi ei? Olen liian kannissa. Niin, smako vaan. Menes vähän vetää raitista. Okei. Pysy siinä joko. Joo, menes sinne raitiiseen. Kiitos kun katsoitte tämän videon. Tää oli nyt tämmönen
Sateenkaaren lapsen jälkeen Wolfenen ja uuden Mishka Laaman Miska Tea Time jossakin mediassa. Saatte kutsua laamaksi, no kuitenkin. Niin sitten tämmönen pääsiäisspesiaali tehtiin, että jos toivon, että piditte tästä ja me tehtiin tätä koko päivän. Ja sit jossain välissä me oltiin Omeglessa ja toi kärsii migreenistä. Mä kärsin migreenistä, ja tää perukki painaa. Niin bongatkaa noita viiksiä ja bongatkaa viiksiä. Niitä löytyy joka puolelta. Ja mä oon kaunis, sä tiedät sen. Kaikki tietää. Jotenkin, kiitos kun teette hyviä pyhiä.